niin sun niinku aivoimpulssit tekee samalla. Tää on mun mielestä vähän lapsellisen makuun. Tää vie mut oikeesti takas Laanilan lukijaan. Nimenomaan. Mitä lapsellista siinä on? Se on sivistyksen kehto. Ai Laamilan luki. Ai Laamilan luki. Nyt loppuun. 3-3. Anteeksi. No niin. Mä oon kuullut, että olette hyvä vuosikerta, mutta teillä täytyy nyt löytää ongelmia. Mä löysin tämmöisen sisältöä. Mitä sä tiedät tästä? Mä mitään pahaa halunnut tuoda tällä kuvalla esille, että tää on ihan vaan hauska kuva mun ja kun kavereiden viikonlopusta. Tiedätkö sä, miksi se kuva ei ole enää siellä seinällä? En mä tiedä, me tultiin vaan alkuviikosta kouluun ja opettaja oli repinyt ne kaikki alas. Tiedätkö sä, kuka on tehnyt tämän? Siis joku valittiin yläasteen rehtorille, joka kertoi lukion rehtorille, joka sitten kertoi lukion opettajille, jotka repivät ne alas. Tämä on hieman kauheaa. Onko tämä vaikuttanut sinun päivittäiseen elämään ollenkaan? No on se vähän häpeällistä, että mä oon tämän kuvan takia joutunut tämmöiseen häpeäpisteeseen ja totta kai tää mun
rakas lakkini, mitä mä oon kantanut aina mukana, niin en mä tänään voi tuoda tänne koulualueelle. Olen todella pahoillani. Oletko sä yhtään kuitenkaan miettinyt tämän kuvan seurauksia? Mulla on vaan kerrottu, että tulevaisuudessa mä haluan hakea ministerin hommiin, niin tää kuva voi olla se, miksi mä en pääse sinne. Tämä on kuitenkin todella vakavaa. Tiedätkö asiasta yhtään enempää? Mä en tiedä, mutta Sofia oli sitä päivänä siellä. Onkos tämä Sofia? Ei. Entä tämä? Kyllä. Hän on Sofia. Olen pahoillani stressissä, mikä tämä on tuonut sinulle. Voit tästä vähän rauhoittaa. Kiitos. Kumpi sä näistä olet? Olipa. Mutta Aivan. Siis, Sofia. Mitä sä teit sinne kyseisenä päivänä? no, mä olin Antin matikan tunnilla. Mä olen osa siitä. Osa siitä. Mä laitan olla, mä olisin osannut, että mä laitan perus. Koska Kallekin sillä oli joku 200 kertaa sitä jälkeen. Se on siis ja se ei ole lehmä, niin maksoin. Tervetuloa. Aku! Täällä ei juoda. Joo. No niin, elikkäs tänään meillä on aiheena derivaattofunktio. Ja tämän laskun jälkeen näemme, että x on 2. Vai onko? Meillä yleensä mennään. No niin, ja kyllä joka tunti pitää olla yksi hauska meemi. Niin, että jos joku ei ymmärtänyt, että mikä tässä on hauskaa, niin tossa on toi Keanu Reeves, on siinä Cyberpunk-videopelissä ja tossa sanoo sen, your birthday sanoo tossa ja niin se on niinku tossa ja tossa on se Keanu Reeves, se on vähän niinku, se on John Wick tossa, niin se koira niinku tapetaan siinä leffassa, se niinku tappaa porukkaa. Tää on ihan hauskaa tämä. Joo. No niin, ja sitten tehtäviä. Hei Antti, eikö liity tähän, mutta onko sulla auttamaan tätä? Geometrisia vai aritmeettisia? Muistakaa, että miinus ja miinus tekee plussan. Ja sitten ympyrän säde, se menee niinku tällä lailla. Oli ykää olla. Ja sitten meillä on myös integraali.
Juu, totta kai. Mua erheisesti sulle ja mulle enää ole yhteiskuntaa. Mitä? Tää on todella hyvä peli. Ei. Aika myöhässä. Auto ei käynnistä tuolla. No, tervetuloa. Myöhässä. Leksi. No, tervetuloa. Mutta miksi kaikki oli myöhässä? No, kyllähän se on totta kai teistä. On aika monet opettajatkin myöhässä. Hän niinku... Immonen. Immonen? Kuka on Immonen? En voisi kuullut siitä jotain, mutta... Joo, kyllä mun mielestä niinku joku olisi sanonut, että se on liikaope. No, mistä voisin löytää tämän Immosen? En mä oikein nähnyt sen mitenkään. Ihan varmaan. No varmaan jos se on liikaope, niin se on salissa. Aivan. Missä Immonen? En mä tiedä. Olen Kastellin koululla. Olen lajikumppaneiden suksihuollossa. Olen Linningatulen Mäkkärissä. Olen vanhentaisi treeneissä. Hei, istukaapa alas. Me katsotaan nyt tää Kastellin lukijan opetusvideo. Olen Merjan liikuntatunnilla. Nyt tehdään Laamilan aurinkojooga ja aloitetaan aurinkotervehdyksestä. Ja pysytään siellä. Hyvä Lauri, juuri noin. Miten niin? No se lähti jonnekin. No, milloin se tulee takaisin? No varmaan tunnin loppuun mennessä. Aivan. No perunoita varmaan apua. No, mistä te oikein tuut? Siis tuolta Rukalta tullaan laskettelureissulta. No, teekö te siellä muuten kuin laskettelee? Siis ihan perus laskettelureissu, siis lasketellaan ja tehdään ruokaa ja saunotaan tämmönen. Ihan perus. Semmoinen mökkiviikonloppu. Me ollaan siellä viikonloppumököissä yötä. Ei mitään muuta ihmeellisempää. Ai,
Aivan. Pääsenkö mä nyt täältä jotenkin pois tai jotain? Niin ikään. Ja ensimmäisenä otsakkeena varatun hukkaisen magnetismi ja liike-energia nykyaikaisessa 4D-tietokoneessa. Muuta keksii Oli näitä ja matikan kokeet. Sofia. Hienoa. Yes. Isla. Nyt kyllä meni vähän heikommin. Eli kun hiukkaset törmäävät toisiinsa, syntyy lämpöä, energiaa ja väliotsakkeena neutriinot ja antineutriinot. Sellaiset saa Tetristä toissa päivänä ripottaa Cha-Challa. Mikä on sun ennätys? Sitten Siis oikeesti mulla oli niin rankka päivä tänään noiden kakkosten kanssa. Mutta onneksi mulla on nyt teidän tunti. Te ootte kyllä niin ihania. Okay, let's start with the English now. ja mä en tiedä, minä voin tehdä sitten. Hei, katsotaan minä ne poissaolijat tähän väliin. Onko Isla? Joo. Sofia? Joo. Viola? Lauri? Joo. Olli? Täällä. Hei, voitaisko keskittyä nyt? Mulla oli tosi rankka yö, siis Tero valvotti mua koko yön. Käytiin pissalla joku 7 kertaa, se oksensi vaan kaikkialle. Kuka on Tero? Mun miesystävä. Haluatteko nähdä kuvia? Joo. Mä voin näyttää. Mutta ennen sitä, Isla, mä huomasin, että sulla oli viime tunnilla poissaolo, niin sun pitää korjata se. Joo, mä hoidan sen. Muistat sit kans? Joo, lupaa. Hyvä. Ja Lauri, Marjo kertoo, että sulla oli joku enku-essee palauttamatta. Mä palautan sen kyllä. Muistat sit kans? Joo. Te ootte jo aikuisia, teidän pitää ottaa vastuu teidän opinnoista. Siis ihan oikeesti, nyt on korkea aika ottaa se vastuu. Mutta te ette ole niin aikuisia, että te voisitte ottaa niitä poissaoloja silloin, kun te haluatte. Se ei tarkoita, että on täyttänyt 18, niin niitä voi itse alkaa selvittelemään. Okei? Okay? Mut nyt ne terottuvat. Ja tänään aiheena noin hiilipödyt, niin avatkaapa se kappale sieltä kirteestä, niin voitaisiin tehdä sellainen esimerkkitehtävä alkuun. Patrik? Voisinko mä mennä vessaan? No jos nopeasti käyt. No,
Joo, klassinen 5 varattu. Niin. Ei täytä päästä vessaan. Olisiko Invo vessa? Tai alakerta? Mä voisin käydä katsoa tyttöjen vessassa, siellä on ehkä vapaa. Joo, enhän mäkin tässä Invo. Poliisi. Salapoliisi. Pietiläinen. Patrik Pietiläinen. No, mikä tästä tekee niin erikoista tästä teidän lukiosta? Kuin erikoista? No, miten se sun lukio vaikka nyt on mennyt? Mä tuun tänne päivittäin, tietysti. Sitten mä vaan lähden tätä. En mä tiedä, onko täällä mitään sen kummempaa. Siis musta tuntuu, että päivät niinku vaan sulautuu toisiinsa ja väliin saattaa jotain tapahtua, mutta en mä tiedä, onko tässä mitään erikoista. Tiedätkö, mä oon kokeillut paljon lukioita ja ei tää niinku mitenkään kummempi ole. Abivuosi alkoi, niin musta tuntuu, että niinku elämä alkoi aivan uudestaan. Silloin 1. ja 2. mä niinku oon täällä lukiossa, mutta sitten abivuonna mä niinku käyn tätä lukiota. Niin se loppu hämöttää täällä jossain mun silmien edessä. Mä voin kuvitella sen vapauden tunteen. Sitten kun mä oon kirjoittanut ja mun ei tarvitse enää ikinä huolehtia mistään. Se on se täydellinen utopia, mitä tässä elämässä on. Ei kirjoituksia, ei läksyjä. Ihan hyvin mä oon täällä kuitenkin pärjännyt, tiedätkö? Meidän opet on ihan siistejä, ne on ihan niinku perus. Normaaleja vai? Siis, joo, normeja. Siis kui? Mä oon täällä 1 päivän ollut ja asia mitä mä oon kuullut ja nähnyt näissä se Immonenkin, niin onko tuo laillista? No en mä kaikki se tiedä. mitä mä oon nähnyt. No, niitä on tuolla 10 kunta. Sä voit käydä ottaa. Käydään kahtaan. Hyvä. Käydään kahtaan. Päivä. Oliko jotain asiaa? Jos sais käymään tuolla, että Pimppa, isä aurinkoinen. Mitenkäs Pimppa? Mitenkäs perhe? Mitä salaa? Eikös tässä mitään? Istutaanko hetkeksi tuolla? Ole hyvä. Tähän istu. Otatko sä kahvia? Voi, kiitos mielellä, jos sinä sieltä. Meillä on kuule täällä tämmösiä hienoja oikein teemakuppeja. Kiitos. Laitetaanko tulee? Joo, sieltä voi ihan se. Mustana vai maidon? Mustana. Noin, vähän hidastamaan meidän uusi kahvikone.
Kahvi on sitä Kyllä minä vielä muistan, kun me oltiin tämmösiä nuoria sieluja ja oltiin tuolla abiturientteina. Sitä minäkin vielä kaipaan mukaan, eikä Varmasti. mutta ei se. Sekö lähti? Kyllähän nämäkin joskus ollut, vaikka ei ollut samaa vuotta, niin on se laanilla kyllä. Minä kaipaan tänne takaisin välillä aika paljon. Vaikka ei sitä nyt kauankaan vierähtänyt. Eikö tuossa Ei, mulla 30 oli vuotta kerran sinne kemiankokeessa sellainen tehtävä, että Elekohan se laskea on. tällaisen tölkin kofeiinin. No pieni hetki ihmisen. Joo, ennen kuin kasta. Mutta kiitos paljon sumpeista, mutta mun pitää lähteä vielä jatkaa näitä tutkintoja. Kiitos itsellesi. Oli tosi mukava kun kävit ja Rökkä teille sinne maksettu asunto. On se mukava, kun ei tarvii enää lätpiä maksaa. Puolet jäi juo. Tässä päivä on ollut duunissa täällä Lannilassa ja katsellut ja salaillut ja salapoliisinut ihmisiä ja asioita ja normaali koulu, normaaleja ihmisiä, vähän outoja, mutta normaaleja, niin tässä mä mietin vaan, että miksikäs perkeleessä mä olenkaan täällä. That's the way it is. That's the way it is. Life could be a dream. Life could be a dream. Life could be a dream if I could take you up to paradise up above, and you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, it's hoping we meet again. Down and down, shalangala, dangala, langala, langala, whoa, whoa, whoa. Shadow, dova, dear, whoa. Lentokynnet kimaltavat partavesi tuoksuun. Dekorissa räpsähtävät Every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, hey there, we'd be so fine. Miksi perkeleessä minä teille sitten olen? Siitä on siellä lähti jonnekin. Life could be a dream, sweetheart. Every time I look at you, something is on my mind. What I tell you to, baby, we'd be so fine. Oh, life could be a dream. If I could take you up to paradise up above. This is the real you tell me, darling, I'm the only one that you love. You're the life could be a dream. Sweetheart, hello, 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 again, we meet again.